Siistin näköinen tämä valmetti ja tästä näkee, että ei ole paljonpokaa metsästetty. Tuusta näkee, että raalalta. Lähes virheetön peli. Ainakin meikäläisen silmää. No, siinä on skiittipippu. Tämä on vähän käytetty. Siinä oli vielä elektori. No niin, tässä on piippupari 12763 08. Pukkipyntti valmetti. Tämä oli muistaakseni 84 vuotta tämä. Se löytyi Salosta. Joo, ei käynyt aivan heittämällä tähän, mutta katsottamme mikä siinä oli. Tässä nyt on tuo paremman valmetin, tuo metsästysvalmetin. Skiittipipulla oleva 28 tuommoisen valmetin tämä tukki. Ei mene tämä kato tuolta. Vetäkää se tästä omasta teräsholikelpoisesta. Tekaasi. Tuolta pikkusen pois. Katsotaan vielä tarkemmin. Tässä on tuo toinen. Ei, tämä ei mene. Tuolta piti kaivertaa pois. Koska tuo nyt vastasi. Siihen. Katsotaanpa tämä nyt. Tämä nyt on se tästä, niin täältä tosiaan kaiversin pois tämän takia. Ja tämäkin nyt on tiukka, että pitää nyt lapset. Nyt siinä on tukkipaikoja. Ja tuo toinen ei tarkoituksella, mihin toista tehdä. Tästä en tehdä sopivaa, niin ei mene sitten väärin järjestyksi. Tämä ei mene vaikka kuinka painaa. Osti koko vaippoja, full metal tsekeettiä, 8 grammaa. Lintuja me pääsääntöisesti, mutta sitä tuohon tarvitsee hirvipanoksia. Sitten pitää löytää tämän kanssa samaan lentoraanon vaan vai hirvipanos suurin piirtein. Sitten voi kauriita. Nämä ostettiin puhua, mulla oli 12.7.6 panoksia. 8.9 löytyy, niin ostin näitä Rottweilin magnumeita 50. 52 grammanen latta. Nämä on aivan, ja nämä on nelosia, eli 3,2. Aivan kauris pyynti, jos tulee tuolla haurevihlalla kauris pyyntiä. Koska Kemissä lähin tästä on 80 kilometriä. Suomen puolella sitten on Rovaniemi, mutta Matarengista löytyy liikkeitä, 2 liikettämistä löytyy panoksia. Ei lähetä mertaimeksi kalaa.